Terve. Nyt on ulkona varjosta 29 astetta lämmin. Sinne ei onneksi ole pakko mennä. Kävin tuossa perheen kanssa Elijärvellä pehmiskioskilla ja sieltä sitten kivitippuun rannalle. Kävin heittää talviturkin pois, ei tehnyt tiukkaakaan. Sitten rantakirkussa vielä juotiin kahvia tai terrasekirkkoa. Tämä on ilmainen mainos nyt. Hieno paikka. Pitäisi käydä ehkä itsekin useammin. Tukea paikallisia yrityksiä. Ja muistakaa muutkin tukea paikallisia yrityksiä. Mutta ei siitä se enempää. Minua vielä väsyttää. Siinä nähtiin vähän hitsuuttelua sitten. Tämmöisen tekasin. Siinä on hyödynnetty romurautaa ja kuorma-auton vanhaa jarrurumpua. Tämä on hyvin yksinkertainen kapistus. Tähän tulee nimittäin ruuipenkki. Tai ruuipuristin. Ruustukki. Mikä nyt ikään. Kuitenkin ruuipuristin. Ja syy minkä takia niin on yksinkertaisesti se, että täällä tarvitaan aika paljon ruuipenkkiä muutenkin. Meinaan, että tässä on firma ainoa ruuipenkki. Tähän tuo pari kiloa vielä painoa, kun tähän laitetaan ruuipenkki, mutta ihan nostettavissa vaikkapa henkilöauton peräkärrylle tai pakettiauton kyytiin ja liikuttelu onnistuu näin. Ei paina paljon. Semmoinen nopea projekti.
rupes on mukava, kun tuo tuuletin puhaltaa raikasta ilmaa tuolta ulkoa. Koko päivä on ollut hikinen ilma, mutta nyt se vähän satoi, niin vähän tilanne parani. Joo, vähintäänkin jämerä tuo rakenne on, niin kuin voidaan nähdä. Tuo jarrurumpu itsessään painaa jo varmasti parikymmentä kiloa. Ja sitten siinä on vielä nuo latat ja toi putkipalatki, niin kyllä se joku, varmasti joku 30 kiloa painaa toi ton puristimen kanssa. Ei sitä nyt ihan heti kaadeta. Mutta joo, nyt se on näppärä nostaa autoon tai pyöritellä tässä, niin kuin aiemmalta videolta saatiin nähdä. Ja ei siinä mikään kummonen ole, mutta onpa nyt tehtynä. Ja tuota, mulla nyt ei tähän hätään tämän kummempaa. Tää oli vähän tämmönen väliknoppi vaan tähän, että enemmänkin nyt ehkä täyten videota, mutta ei siinä. Välillä niitäkin pitää olla. Mutta katsotaan seuraavalla videolla. En tosiaan tiedä, että mitä videota lähden nyt seuraavaksi työstämään sitten loppuun. Että ei muuta kuin kiitoksia, kun katsoit videon, ja palataan seuraavalla videolla asialla.